Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Zäyö. Minä olen Ara. Kuulutko sä sen? Kai sä kuulut. Mä sitten kompressoin ja muuta. Joo. Mutta tuota, ja sit meillä on vielä täällä erikoisvieras. No sovita, et ei oo. Mut me pelataan nyt Smashia ja siitäkin on taas aikaa, kun tätä on tehty. En mä muista milloin. Mä otan Cloudi. Katsotaan mitä tästä tulee. Tästä tulee varmaan jotain ihan jäätävää saipaa, mutta kai siitä katsojat sit tykkää, kun mä pitkästä aikaa Smashia pelaan. Mm. Sitten ihmiset tykkää vielä enemmän, kun Ara on täällä. No, koska mulla ei tee enää mitään. Sä et tee enää yhtään mitään! Niin, sä oot laiska! Au. Ja nyt heti huomataan tämä nokkimisjärjestys, että Ara pelkää mua niin paljon, että se käy mun kimppu. Meillä on tullut tässä, kun olemme ennen tätä nauhoitusta pelaanneet, niin meillä on tullut yllätyksiä! Meidän haamuvieraamme on onnistunut voittamaan jopa matsin. Ja se on ollut sitä, että Ara on metsästynyt minua ja minä olen ollut sitten silleen, että no fuck me! Ja minä olen hävinnyt kaikki. Pro tip, älä paina alas A-ilmassa. Ui. Sähän nyt tapat itseäs koko ajan. Kyllä tänne täs yks saa. Mä en osaa käyttää tätä. Ei, tuu tänne. Tänne sieltä villokiri. Nyt tulee. Miekka! Aha, saat Ai! Jee, Ara kuoli pääs! Voitto on minun! Minä voiton! Minä tapaan AV-haastajan. No ei se osunut! No! Mä hävin millekään villakirjoista. Mä lataan mun limitti. Mä tosit kun tää on valmis. Noin. Uiii! Mä lataan uudestaan mun limitti. Ai! Ei! Ara kuoli kolmesti ja kun mä ei kuolta kumpikaan kertaakaan, kun Ara kuolee vaan kolmesti kudällä. Pärjää kyllä 1v2. No joo! 1v1, mutta sitten kyllä ei kolmatta laajaa tai meriä pelaa. Se menee se plattuun tuohon, kun kyllä se nyt liikkuu. Vielä yksi! Mä teen tästä nopeeta ja kimmuuta täällä huoli. Au! Sano nopeeta ja kimmuuta. No, hitto. En halua käyttää musta limittiä. Nyt käytän! Mä lataan sitten taas! Mä lataan! Valmis! Mä lataan! Au! Mut sit mä lataan! Ja moottori on juttu, mä työnnän sut pois, mä lataan! Ja sit mä... Moi! Mä lataan! Tässä on pidemmät lataustaavat kuin... tässä... pelissä on pidemmät lataustaavat... kuin vittu... Pleikka kakkosen peleissä. Ja mä lataan! Siinä oli ensimmäinen erä, mitä muikin pitää olla hyvä. Minä en osaa yhtään Cloudia. Cloud on ihan paska hahmo. 0-5, en... Miks ostin DLCn? Mutta DS, hän on nyt DS, kun DLC! Mä voisin... Mitäs mä sitten... Ehkä mä annan silleen tasoitus, että mä otan randomin, niin mä voin saada potentiaalisesti jonkun, millä mä oon ihan huono. Kyllä, mä oon... Tässä on pelissä on hahmoja, joilla minä en osaa pelata. Onneksi toi oli... Onneksi Omega! Onneksi oli se, että tuo Omega muuta, tää ois ollu normina ihan kauhean. Ai, mä sain roipoja! Tää voi olla potentiaalisesti paha. Au.
okei, okay, nyt lähtee. Ei sitten. No ei, jotenkin sulla on nyt kyrkkiä sua vaaleanpunaiset. Ei. Haus. Ei! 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 Kiitos. Koska mä tiesin, että mä en kuole tuohon. Ai! Jee! Olen elossa! Ei, kun tos ois ollut paikka tappaa ara! Perkele! Mut tuntuu, että ara yrittää srestiä minuun. Ei voi, ei voi, Bambi! Heippa! Mä tiedän, että sä yrität sitä, siksi mä onnistuin mestarillisesti välttämään se. Hui! Se sinne. Au! Sinne meni. Sinne. Saaha. Olisin voinut tehdä näinkin. Niinku näin. Aist. Au. Au. Ei! No se on tosiaan luotava! Ei! Ei! Nyt! Isä maa ja äidin kasvatus! Nyt! Mä olen keskellä! Sinne meni! Mitä nää kööri? Nyt taas vaan ensin. Ara, sä oot huono! Ei! Sun pitäis keskittyä muihin kuin minuun! Kamehameha! Hyppi! Jee! Mä voitin taas. Ara, tiedätkö mitä? Eikö sinä kattaisi yrittää koko ajan minun peräsi, niin ehkä sä voisit jopa... Niin, mutta se on hyvä taktiikka. Se jos mä saan... Nytkin mä oon... Niin, kato, kun sä nytkin sä sammutu jonkun pari stokkii pois. Niin. Kyllä sä ottaa meidän haamupelaajaa vastaan, mutta sitten kun mä... No okei, okay, otetaan sitä, että mä saan randomilla joku ihan sysipaska. Sitten mä oon silleen, no nyt mä sit hävisin. Mä voisin syttää hahmoa, kun mä saan joku superhuona. Sitten pelaaja kolme valitsee ja saatiin nyrkkeilykehä. Ai, Luigi. Ei huono. Mä jopa osaan Luigi. Aha, aha meni sinne. Mä en jää sinne. Mä en jäi siihen alle ainakaan. Au. Lupamme. Break dance. Hei para. Se näytti tästä. Au. Au! Mä olin kuolla liikaa. Ai se on vielä hengissä. Ei! Mä tekisin oikeassa pitkänäämässä, jos tarvitsis kun voittaa tappuja, mä laistasin sun päälle. Eli insta, mä voittasin insta. Se olis tullu aika hyvää. Katso näin. Siis tää mun taktiikat toimii aina. Se on kun ne vaan jostakin kaivaa toisen tommosen samaan tien esiin. Silleen no problem, meillä on toinen täällä. Ja mihin se putoaa? Siis meneekö se ihan pieni? Ulos täällä. Palasti. Se tuolla lattiassa semmonen niinku semmoista niinku jotain organismia, joka ei syö niinku eläviä olentoja, mutta se syö sitä kaikkea tommoista niinku metallia ja tällaista.
But hey, that's just a theory. A game theory. A game theory. Come on, there, okay. Heppa. Älä tulin, mutta sä et lähit pois. Sinä lähdit pois, minä katsen parvekkeelta. Mutta ne vaan miekkaasi. Ai saake. Nyt! Et kuule, aha. Tää on nyrkkiä persäis. Nyrkkiä persäis. Ei! Ei minun pitänyt saada nyrkkiä perseeseen. Vuoran. Mun tarhan saa nyrkkiä perseeseen. No ei. Nyt, aga. Succumb to my fist in your anus. Ei, you shall do it today! Ei! Ei. Sinä saat nykin perseeseen, jos halusit tai et. Nyt tulee! Ura! No okei, okay, siitä tuli yks. Ei, no. Nyt aga saa nykkiä perseeseen. No! Aga! Mua pelottaa! Siitä nyrkki persis. Oh. Vielä yksi nyrkki persis ja sit kaikki on. Meleekosta. Penetraatio. Sitten tulee... Nyt mä voisin saada nyrkkipersseeseen out. Nyt vois tuntua saa nyrkkipersseessä. Hoho! Tiedätkö mitä tuntuu nyrkkipersseessä? Nyt tiedät! Monesti nyrkitin persseeseen, ainakin kolmesti. Jee! 3/5 nyrkkipersseessä. 3/5, nyrkki perseessä. Nyt vielä yhden tasottavan annan, että mä pelaan randomillani. Sitten ei tunnu niin pahalta enää kuin nyrkki perseessä. Jahan kuin Ara olis mulle vihaa. Gowplay. Mä en oo vielä päässyt Xenoblade Chroniclesissa tähän asti. Oh. Ja ne jotka ei... Oi, mä saan muuten kopii! Hitsi! Mä voitin tää. Ei kyllä. Joo. Mut mä voitin. Siis mä voitin by default, mä oon rogue main. Kiitos kun tulitte molemmat minun liekkipörseen. Täältä tuntuu. Tää tulee liekkipörseen. Mähän sanoin, että mä voitan defaultina. Sä teet PK-fässiä, miksi? Joni vahinko! Au! Au! Aika sanoa, heippa! Lasers. Ai, mulla oli sellainen tappa. Ei! Tää
Mä valmis kuolla. Niin. Mut miksi ei prioriteetti ei ollut sillä mun... Koska mä oon Rob! Rob otti ruttuu perse. Siis ruttunen, ei ruttu perse. Wow. Mä keksin jo tälle videolle nimeäkin. Tässä videossa sanotaan paljon perseen. Miettii siellä se. Mä tässä välissä miettii kesken videon. No niin, nyt minä tiedän mikä tämä yksi tulee. Tiedän miksi tulee, tässä sanotaan paljon perseen. Pärjää mulle perseestä. Tässä sanotaan paljon perse. Ja annetaan paljon persettä. Au. Au. Okei. Okay. Yritän uudestaan. Jee! Robotti Ruttunen voitti. Ja kun Nesu sille... Sitten on se video kertoo. Otan vielä yhden tähän videolle ja sitten mä lopetan teidän kiusaamisen julkisesti. Nyt sit on materiaali, että työ voitte laittaa musta kunnialoukkaus sitten. Sonic! Mä otan sit viimeistä varten dongin expandoinnin. Tanku expand dong. Minä aina mietin sitä, mitä minä osaan, mutta... Tähän milloin mä oon hyvä. Hyvä, kun mulla on yksi kaveri, joka oli aikanaan Brawlissa aina, että milloin mä oon hyvä, ai niin. Niin kun sit se aina läpäällä heittyi, milloin mä oon hyvä, sit se aina otti Lukaksen, että ai niin. Milloin mä oon hyvä, ai niin, Lukas. Ei, Lukas. Välillä se pelasi Game & Watchia, mutta se pelasi pääosin Lukasta. Sit se oli aina meillä semmonen juoksava vitsi, että milloin mä oon hyvä, ai niin. Minun leipike. Tän viimeiseen videoon mä työn vielä tämä jömenäi alempikenttä. Sä otit vielä normina niitä. No hyvää päivää taas sun kanssa. Normiversio tästä on se hauski. No joo, onhan se ihan. Heippa. Voi. Tähän meni hyvin. Toi tuuli taas just puhaltaa vielä silleen mukavasti, niin sä nyt sit ulos. Apua! Apua! Ei! Mä en tehnyt tuota! Minä en tehnyt tuota! Ei ollut mun vika. Opetetaan kohta siilillekin, että nyt tuntuu nyt perässä. Nyt lähtee. Ai siili lähti pois. Siili jäämis pelottaa. Nytki perseissä. Nyt. Taas! Ei kuulu. Mä en ei opettaa siilille nyt. Hei. No niin, nyt opetetaan siilille, miltä tuntuu nytki perseissä. Siitä vähän kämmentä ensin, silleen vähän läpsytellään valmiiksi ja siitä vähän nyrkkiä ja sit työnnetään pää sinne, ei kun siis tuota. Ei. Annetaan sinne vähän päätä tuosta noin ja sit vähän kinttua ja ei! Nyt! Ei! Siili! Sinä opit! Mitä tuntuu kun on nyrkki perseessä? Nyt! Ei se ees tappannu. Opetan miten. No tuo ei onneksi vielä riittänyt. No niin, nyt! True combo! Nyrkki perseessä, fuck! Lähdetään uudestaan. Okei. Okay. Me ei erota vieteriä siinä. Sitten. True combo! Jää! Nyrkki perseessä!
Jee! Ehkä tähän on hyvä lopettaa tämä video. Kiitoksia seurasta ja näkemiin. Here we go. So divinely here. Performing for